Tervetuloa uuden videon pariin ja tänään kuvataan In The Back. Tätä on joka kolmas ihminen kysynyt meikältä ja tänään mä näytän teille, että minkälaisia ja minkä värisiä kiekkoja mulla on mun bagissa. Lähdetään videon pariin. Mulla on tässä nyt monta kiekkoa kädessä. Nää on eri värisiä kuin ennen, erilaisia, eri tuntuisia. Kaikki on eriä kuin ennen. Se ei haittaa nimittäin yhtään. Tää on ensimmäinen kerta, kun meikä on vaihtanut kiekkoja. Ja ensimmäistä kertaa, kun meikä on heittänyt enemmän Prodigia. Ja kiitos Sebolle, kun on lähettänyt meikälle näitä aivan törkyhyviä kiekkoja. Ollut nimittäin vähän kyselemistä, että miten mikäkin lentää, mutta kyllä sitten loppujen lopuksi löytynyt. Ja nyt kun on Intissä, niin on kerran viikkoon päässyt heittää, jos sitäkään, niin vähän vaikea tutustua uusiin kiekkoihin, kun en pääsin heittämään. Mutta lähdetään katsoa, mitä vaihtoehtoja meikällä on, ja tehdään sitten kesällä kanssa uusi bagi. Video, In The Back video. Eli tää on In The Back kevät 2023. No niin, koska kyseessä In The Back, niin tässä on meikän bag ja nyt on kaikki kiekot siellä. Eli tää on Apex XL muistaakseni, jos muista oikein. Nimittäin ei oo ihan kauheasti tultu opiskeltua näitä. Mutta sinne mahtuu aivan liikaa kiekkoja, niin kuin näkyy. Mutta hyvä, että sinne mahtuu, koska nyt mä voin näyttää teille mitä vaihtoehtoja meikällä on. Ja totta kai Interbagit alkaa buttibuttareista. Meikä on valinnut PA3 ja 300 muovilla, ihan perus. Mä kokeilin PA5, se on pikkusen matalampi ja muistuttaa vähän enemmän mitä mä ennen on putannut, mutta loppujen lopuksi päädyin näihin. Tää on joku Seppo Pajun oma väkerrys. Toimii tosi hyvin, meikä tykkää tästä gripistä ja sit muodosta, se täyttää käden hyvin. Ja ne kilahtaa kivasti. Siis kyseessä on PA3 300 muovi. Nää on paljon luotettavampia, mitä mun entiset putterit oli. Ne kuluu ja lähti flippaamaan vähän ehkä liikaa. Jopa liikaa, mitä mä olisin ajatellut. Näillä pystyy pistää kauempaa, jopa heittämään. Ja niin, toimii varmasti vastatuulessa ja luotettava olisi ehkä se sana. No niin, ja korposta esitellään. Elikkä puttiputterit on käyty. Sitten mennään heittoputtereihin. Ja mä en oo vielä ihan selvittänyt tätä. Onko mulla 2 PA2 täällä? Mä en oo vielä ihan selvittänyt, että millä mä lähden liikkeelle, mutta tää on ainakin varma, että alivakaaputteri on PA Femma. Mä jo viime syksynä ensimmäisenä, kun mä sain nää käteen, niin mä sanoin, että tää on söpökiekko. Ihan vaan, koska se lentää söpösti. Ihan ykkönen. Pistää hysseen, pystyy heittämään tosi söpösti ja kevyesti ja sit se flippaa ja lähtee vähän antsaamaan. Tässä on suuri taistelu. PA1, PA2, PA3. Millä lähdetään liikkeelle ja mihin niitä tarvitaan? Nämä on aika samanlaisia. Eli PA3, taitaa olla 500 muovi ja sitten 500 PA2. Lentää tosi samalla tavalla. Tuntuu vähän eriltä kädessä. Tässä PA3 on pikku biidi, PA2 ei ole. Se ei oikeastaan vaikuta mihinkään muuhun kuin tuntumaan, ainakaan itsellä. Mutta tällä hetkellä ainakin ollaan kallistumassa PA3, koska se näyttää niin hienolta. Eli tällä hetkellä testissä on PA1 ja sit Distortion lentää tosi samalla tavalla. PA1 pikkusen enemmän liitoa ja totta kai tuntuu vähän eriltä kädessä, syvempi profiili. Ja Distortionissa on kyllä se etu, että sitä pystyy heittämään kans forella. Puhtaasti ja kauas. Molemmat on luotettavia, mutta katsotaan mihin sitten päädytään kesän kisabagissa. Mutta tällä hetkellä PA1 kanssa kuuluu bagiin ja Distortion myös. Harmi, että sitä ei ole matkassa, mutta tässä on kuva siitä. 500 muovi. Toimii. Eli uusi bagi Apex XL. Tosi kevyt selässä, kevyempi kuin ikinä aikaisemmin. Ja sä tulit sieltä takaa. Ja lähdetään mitareihin seuraavaksi. Ja muistakaa, taas oma bagi selitään korposta. Midariosasto. Nyt mennään vaikeisiin juttuihin. Mä en oo aivan vielä löytänyt semmosia luottopannuja. Molemmat näistä ainakin menee meikä bagi. Eli alivakaa midari ja sit suora midari. Ja sit kaikista ylivakain MX1. Mitä sitä nyt kertois? Tosi ylivakaa kiekko, tosi luotettava, tuntuu hyvältä käteen. Ja mä tykkään näistä väreistä, mitä näissä on. Eli muistakaa, väri on aina kaikista tärkeintä kiekoissa. Ja MX1 on onnistunut siinä. Eli meikän uusi forelätty ei enää struglata, vaan otetaan A5 käyttöön. Tässä on niin sanottu muovi, 300 muovi, A-femma. Istuu niin täydellisesti, että foren kuin kiekko vaan pystyy,
mutta sitten kun tämä kuluu, niin sitten tulee semmoinen trikkikiekko ja metässä pystyy pistämään hienoja hysseflippejä. Ja tämä toivottavasti pysyy pitkään suorana ja feidaa varmasti aina loppuun. Sitten vielä Agakkonen, aivan flätti versio meikälyösvarastoista 400 muovilla, tämmöinen clear. Toimii joka tilanteessa, ei tarvitse pelätä vastatuulia, sivutuulia, myötätuulia, mitään tuulia tai puita. Varmaan menee läpi niistäkin. Tää löytyy jokaisen itseään arvostavan frisbeegolfajan bagista. Se on varma. Tässä on Prodigyn uusi tiimipelaaja. Hän on mustavalkopaitainen tyttö. Ei ole nahkatakkinen vaan. Mitkä ovat siisteimpiä kiekkoja tähän mennessä käyty läpi? Mihin sä kiinnität huomiota näissä kiekossa? Sen lentorata. Lentorata on hieno edessä. Joo, joo, sä näet sen. Niinku. Kyllä se tää on. Se on hienoin. Miten se lentää? Se lentää sille kaaressa. Joo, vähän niin kuin alivakaasti. Se on uskomatonta, miten pystyy ulkonäön perusteella arvioimaan kiekon lentoradan. Sitten seuraavaksi oikeastaan ehkä meidän lempparit, mitä Prodigy on tähän asti tarjonnut, nimittäin F-sarja. Eli F-femma. Nyt puhutaan rollerikiekosta, alivakaistikiekosta, hysseflippi, antsaliitokiekosta. Tää on tosi alivakaa, mutta silti heitettävä. Lähinnä varmaan rolleri ja luotettavasti oikealle menevät heitot tälle. Sitten toki F1-set, kaikki ei heitä yhtä pitkälle kuin minä, 238 metriä, niin on muitakin F-sarjalaisia, vähän niin kuin tuo F7. Ja se nimenomaan lentää aloittelijoille ja vähän lyhyemmällä heittäville suoraan. Ja korvaa vähän niin kuin ehkä tätä. Eli F-sarja tuntuu meikälle kaikista parhaimmalta käteen. Ja se on ehkä se juttu tässä F-sarjassa. Eli tuntuu hyvältä kädessä ja sit kun mennään korkeampiin numeroihin, niin se lentää hitaammilla nopeuksilla suorempaan. Ja korpo ja värillä on väliä. FX2, 400 muovi. Näitähän on siis 500 muovissa ja 700 muovissa myös, mutta itselle tämä 400 muovi on kaikista paras. Eli tämä joustaa vähän enemmän ja ehkä ihan pikkusen alivakaampi, jos pystyy sanoa. Pystynkö? Kyllä mä ehkä pystyisin. Pikkusen alivakaampi, mutta ihan sikaluotettava. Pohtimisommia. Eli H3V2 on aika alivakaa. Ja mä nyt mietin, että meneekö tää bagiin vai onko F7 tarpeeksi pitkälle lentoneen tai alivakaa. Eli vähän tämmöisiä niinku pohtimiskysymyksiä. Tosi hyvä kiekko, tuntuu pirun hyvältä käteen. Ja sen takia mä oikeastaan mietinkin, että meneekö se meikäläisen kisäbagi. Sitten FX2 kanssa aika samanlainen. Tuntuu olevan pikkusen ehkä alivakaampi ja tuntuu taas kädeltä niin hyvältä, että pitää miettiä, että kumpi niistä sitten on se meikälle passelimpi, mutta voi olla, että molemmat menee, voi olla, että ei. Ja kans Forelle tämä tuntuu paremmalta, eli pystyy pistämään flikkiä. Saara Dropparille tukee pirusti meitä urheilijoita, Joona Heinänen, Otto Lehtonen, Tomi Tikko, Rasmus Tuominen ja meikäläinen, lisäksi myös Jukka Tyni. Ja niin. Ainakin tämä meikän bagi ja näitä kiekkoja löytyy dropfree.fi. Muistahan käydä katsoa sieltä ja keväällä saattaa tulla jotain yllätyksiä myös. Da Big Boys, niin sanotusti. Eli riista se pannut ja nyt on taas paljon pohittavaa. Aivan varmasti bagissa ensi kaudella on D2 ja kyllähän tämä on aika siisti dyö on. Sitten kans aivan varmasti bagissa 500 muovin D2, tuntuu tosi hyvältä käteen. Kiva kupu ja tarpeeksi ylivakaa meikällekin. Sitten Falcon ja Reverb. Näistä en ole ihan varma, että miten tulee menemään, mutta löytyy droppari.fi ja hyviä kiekkoja. Falcon toki vähän alivakaampi, liitävämpi ja sitten Reverb ylivakaampi ja nopeampi. Mutta sitten se, että ei mene liikaa päällekkäin, niin pitää valita joku. Niin se on niin hyvä kiekko, niin kato, se menee kodin lähelle aina. Niin se ei haittaa, vaikka se on tommoinen kirkas. Se laittaa tuohon, niin sitä ei kukaan huomaa. Niin, mutta kun se on korin vieressä, niin kyllä se niin kuin kokeilee kädellä, niin se huomaa. Kyllä aina korin vieressä. Sitten meillä on Retriever. Tässä on 4 eri tämmöistä päätä muistaakseni ja niin sanottu kalastaja. Eli tämähän on 6 metriä pitkä ja tällä voi kalastaa vaikka tuommoisen sirpulan tuolta. Ja tarttuu tosi hyvin kiinni ja tällä mäkin olen onnistunut. Kaikki tarvii tämmöisen, eikö niin? Sitten mitä muuta bagissa, niin totta kai pitää juoda. Onko se isolated? Eikö se ole niin eristetty? Eli pitää juoman kylmänä
Täällä on 1200 taskua, kuitenkin yksinkertainen. Tuohon pystyy pistämään vaikka lompako, tonne jotain muuta ja sit itse käytän täällä, selvä, kuminauha lämmittelyihin, teipit sormiin, sukat, vaihtosukat totta kai. Jos on vaikka kuumetta, niin pitää vaihtaa kuivat sukat jalkaan ja sit pyyhkeitä. Täällä on 2 tussia täällä. Joo, 2 tussia. Pitää kysellä ropparin jäseniltä niin monta nimmaria, niin jos loppuu toinen kesken, niin sit on aina vara. Ja normaalisti mulla olisi täällä drip droppi, eli droppari verkkokaupassa, tossa on kuva siitä. Meikän äitin tekemiä suomalaista käsityötä tukee meikän uraa ja aivan pakollinen kesällä ja hallireineessä. Siinä kai se. Ei muuta. Kiitän. Jatkakaa. Muoto. Just näin. Niin kuin näette, niin myös dropparille tuli Prodigilta restocki ja 1.4. olisi myynnissä. Ja meikäläisen 4 pikkiä olisi esimerkiksi PA3, 300 muovi. Kaikilla pitää olla iso pino niitä. Totta kai puttireeneihin ja heittoreeneihin. Niillä saa hyvä formin. Sitten Distortion 400-500 muovi. Tosi hyvä forelle, tosi hyvä backerille, ylivakaa luotettava ja löytyy meikän backista. M4, 500 muovi, 400 muovi, ihan oma valinta mukaan. Mulla on 500 muovin backissa, lentää tosi suoraan, flippaa kivasti ja on luotettava. Sitten kaikki F-sarjalaiset, F1, F7 asti, tosi hyviä. Mulla on F1, F7 backissa ja kaikki sitä väliltä on tosi hyviä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, A2 ja MX3, meikä ujutti nyt 5 tähän, koska niin hyviä kiekkoja. Eli A2 300 muovissa, 500 muovissa ja 400 muovissa, kaikki on täydellisiä. Ja MX1, luotettava ylivakaa, sopi backerille, myös forelle. Ja sanoisin, että 400 muovia. Droppari.fi, käy tsekkaa. Siinä oli talven kautta kevään in the bag. Tehdään myöhemmin uusi ja ehkä vielä syksyllä uusi. Voiko tehdä vuodessa 3 in the bagia? Kyllä voi, meikä tekee. Ihan vaan, koska mä en vielä aivan kokonaan tiedä Prodigin repertuaaria, mutta hyvin se alkaa rakentumaan. Ja kesällä varmasti joitakin muutoksia tulee, mutta tossa on se pohjarakennus. Ja niin, katsellaan kesällä uusiksi ja syksyllä uusiksi. Ja seuraava videon pari. Kiitos.